Arpiiski olisi tossa just sopivasti, jos pitäisi hakea jotain syömistä, mut en tiedä, mulla ei nyt mitään kuponkeja ja tänään voisi vaikka jotakin tehdä, kun tuo ilma on just tommonen sopiva nyt ruoanlaitto. Siinä olisi McDonald'sikin sopivasti ja Taco Bell, sitten on chickenipaikka, Tim Hortoni, Wendy'ski olisi tuolla. Joo, en tiedä, en mä nyt usko, että mä lähden mitään tässä hakeen. Annetaan olla, ajetaan joku toinen päivä, mutta ilma on kuitenkin hieno.